Poliisi on poistanut tänään luonnonsuojelijoita Kessin metsäautotien rakennustyömaalta. Luonnonsuojelijat kahlitsivat itsensä tietyömaan kaivinkoneeseen ja yrittivät estää tien rakentamisen. Mielenosoittajat vaativat lisäksi hakkuiden lopettamista kaikissa pohjoisen vanhoissa metsissä. Luonnonsuojelijat olivat järjestäneet itsensä kahlitsemisesta tuttuun tyylinsä hyvin junailun mediatapahtuman, jonka tähtinä olivat tällä kertaa tunnetut ympäristöjulkikset, eduskunnasta tipahtanut Ville Komsi, Vihreän liiton johtoon yrittänyt ivallainen lääkäri Teuvo Niemelä sekä ympäristöfilosofina mainetta niittänyt Pentti Linkola. Ja tiedotusvälineitä palveltiin auliisti nykyaikaisella tekniikalla. Pettiinkö sulta pokka vai miksi sä siirryt ulkopuolelle? Ei, kun mulla oli alun perin tarkoituskin siirtyä. Siis olla täällä niinku semmosena, ettei mua viedä pois. Oh. Minkä takia? Mitä? Mä päivystän NMT-puhelinta ja hoitelen autoliikennettä, jos tarvii niin edelleen. Inarin poliisi oli saanut paikalle lisävahvistuksia muun muassa Rovaniemeltä, mutta työkalut olivat kevyenlaiset. Älä väännä, se käy melkoisesti. Lopulta vahva ympäristökettinki antaa periksi ja Soon päätähdet saadaan poliisiautoon. No nyt on nähty, että tässä leikitään kuurupiiloa yksilöiden kanssa, että tilanne on sellainen ollut, että on syytä edelleen varmistaa tämän työmaan jatko. Luonnonsuojelijat vaativat tänään maa- ja metsätalousministeri Martti Puralle lähettämässään kirjeessä kaikkien jäljellä olevien erämaametsien säästämistä hakkuilta myös talousmetsävyöhykkeellä. Niistä saatavan puun merkitys on tosin pieni ja siksi vaatimus on saanut kannatusta monella taholla, mutta paikallisesti tilanne on hieman toinen. Nämä vaatimukset toteutuessaan lopettavat Inarin valtion metsä- ja puutalouden. Kysymys on vajaasta 200 työpaikasta ja niille vaihtoehtoisten korvaavien työpaikkojen miettiminen on varsin vaikea asia.